kohdistaa pelin alkuun. Pacek. Nash nappaa Hubacekilta kiekon pois. Hubacek saa luomalta apuja Nakladalla. Tsekki pakki tavoittelee Lashia. Hilman. Hubacek. Hubacek pelaa Perriinille. Salonen menossa maalin edustalle. Hyvä jättö ja Teemu Lassila torjuu. Katselee vähän, että missä kiekko on, mutta siellä Längistä se löytyy. Hubacek ja Korjan Perrin ja Salonen petaavat paikkaa. Peter Hubacek pääsee yrittämään edustalta jo useita laukauksia. Niin on myöskin Jyp päässyt muutaman otteeseen yrittämään Lassilan ohitusta lähietäisyydelle. Jälleen lähtee luomaan vetoja. Tuomas Piirman ohjaa kiekon sisään. Ottelun avausmaali 15.28 pelattuna. Aloitusvoitto ja lopulta Piirman ohjaa Luoman viivalaukauksen sisään ja Lassila on hölmistynyt. Pelaajan rintama on vastassa, kun Hännikäinen pomputtaa itselleen kiekon vetopaikkaan. Kemiläinen, Löfman, Tuppurainen tekee pelitilaa ja hyvä jättö Hännikäiselle. Ja Hännikäinen jälleen ajaa maalin eteen ja kiekko maalissa. Jani Tuppurainen maalintekijänä. Markus Hännikäinen tekee murtautumisellaan loistavan esityön. Ja tämän maalin myötä Jani Tuppuraisen pistepukki on jo 9 ottelun mittainen. Markus Hännikäinen sekä Anssi Löfman ovat maalin syöttäjät. Jypi Nenonen laukoo kiekon ohi maalin. Viitanen, Hännikäinen, Löfman ja Nenonen pääsee ampumaan hyvältä paikalta. Lassila torjuu ja Mikko Viitasen lämäri puhuu. Ja kyllä ne on melkoisia hevosen potkuja nämä Mikko Viitasen lämärit. Se on toinen maali Viitaselle tällä kaudella. Mies, joka ei paljon maaleilla herkuttele. Ja täytyy muistaa, että Rauman Lukossa aikanaan voitti tulokkaiden maalipörssin. Ensimmäinen Muskeralta tulee pelin pyörittäjäksi oikealle puolelle. Läs. Tukonen pääsee laukomaan ja ampuu! TPS:n tärkeän kavennusosuman 3-1 ylivoimalla. Loukkaantumista toipunut Tukonen käyttää Perriinin rangaistuksen hyväkseen ottelun puolin välissä. Ja TPS tätä maalia tosissaan tarvitsi. Almasta Hubacek, maamiehet vastakkain. Nakladal joutuu Pilmanin taklattavaksi. Kiekko tulee Rantaselle. Kumeliauskas. Uskasin vetoyritys ja sitten seuraavassa vaihdossa TPS iskee toisen maalin. Tadas Kumeliauskas kahteen viime pelin 4 tehopistettä ja pisteputki sen kuin jatkuu. Tuore 2 vuoden jatkosopimuksen tekijä pistää pelin 3-2. Nenonen seuraava hyökkäys kolmikko Jypiltä. Lähtinen nurin, ei rangaistusta. Lahti. Pietanen saa käännettyä kämmenelle ja huolistava ohjaus Markus Nenoselta. Peli on 4-2. Onpa maali iloittelua Jyväskylässä. Markus Nenosen kauden 3. maali ja se lähtee tämäkin siniviivalaukauksen seurauksena. Taidokas on Nenosen ohjaus. Viime kaudella 14 maalia tulokkaiden pistepörssin sekä maalipörssin voitto. Pääsee samalla vaihtamaan. Nyt on vasenkaista täysin auki. Hietanen kuljettaa itse kiekon alueelle sisään ja laukoo. Irtokiekossa Tuomas Piilman peli 5-2. Piilmanin toinen maali tämän päivän kamppailuun. Ja Jyp aloittaa kolmannen erän aivan saman tavoin kuin toisen erän. Eli heti erän alkuun kiekko reppuun. Ja toista kertaa siis tänään Tuomas Piilmanin toimesta. Päädystä kiekko ponnahtaa kuin tarjottimelle Piilmanille. Järänni on tukittuna, Tuppurainen ehtii nyt joka puolelle kenttää, katkaisee jälleen Hubacek. Kiekko tulee Luomalle, ei maskia. Luoma ampuu kuitenkin komeasti kiekon räpyläkäden yläpesään. Tänään on Jyppuolustajilta nähty komeita lämäreitä. Ensin Mikko Viitanen toisessa erässä, nyt Mikko Luoma ja peli on jo 6-2. Syöttöä toiselle puolelle Koskirantaa. Saigo ampuu ranteella ja Lashista kiekkoon pompata sisään ja tarkki torjuntavan Lauri Tukosenkin yrityksen. Puhelimeen mennään, mutta mielestäni kiekko ei käynyt maalissa. Olipa kerrassaan erikoinen tilanne ja mikäli tästä tuomaristo tuomitsee, että ei ollut maali, niin onpa yksi tämän kauden huikeimmista torjunnoista.
Tästä Tarkki ja Tukonen taustalta, mutta Tarkki oikeastaan nurinperin maali. Tuomas Kiilmanin iskevän 5-2 osuma pois. Pois pelaa kiekon oman maalin taakse. Ja yleisö alkaa taputtamaan siihen malliin, että sekunnit kuluvat. Ja tämä ottelu päättyy Jypin 6-2 voittoon. Jypillä puhdas kotisaldo edelleenkin. 7 ottelua kotona, 7 puhdasta voittoa. Joka kerta joko 4, 5 tai 6 tehty.